Kuvaa tulee. No niin, ja täällä sitten taas käntillä jotain isoa kalaa olemme hakemassa. vedetään. Herran Jumala sentään. Herratkin on tähän kuututtu appu, mutta ei me niitä tarvitse. Siika. Siikahan se siellä! Siika! No niin, ota siika pois. Noniin. Vittu et karhu. Ei jumalauta! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Kato. Ei jumalauta! Mulla on vaan murmuskakko sormessa saatana ja syvä. 2 kilon siika! 2 kilon siika! Jumalauta mikä mötkö! Mutta vittu tämä... Tulkaa kahtoo! Ei vittu! Well, I was out on a drive, on a bit of a trip, looking for thrills to get me some kicks. Now, all you ladies, I shoot from the hip. I was born with a stiff upper lip. Looking down